Bö. Tällä viikolla kurvaillaan tällaisella italialaisella kaunottarella Fiat 600e ja varustetaso on vielä La Prima. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Lähdetään taas ulkopuolesta liikkeelle ja täytyy sanoa, että kyllähän tämä on helposti tunnistettavissa Fiat-tuotteeksi, koska ystävälliset kasvot on kyllä se, mistä tämän ensimmäisenä tunnistaa, että on noin pyöreät lamput ja vähän niin kuin tuommoiset, voisi sanoa silmäluomet tai kulmakarvatkin vielä tuossa valojen päällä. Ja täytyy sanoa, että tämä on taas niitä autoja, jotka myös naiset huomaavat, että selvästi on saanut tämän viikon aikana naisilta huomiota tämä auto enemmän kuin noin muut autot, että tässä on jotain sellaista taas, mikä sitten vetoaa naisiin paremmin kuin enemmän tuollaiset maskuliiniset. Että tässä on jotain sellaista söpöyttä ja helposti lähestyttävyyttä ja tietysti tämä väri myöskin houkuttelee varmasti. Onhan toi vähän tommonen huulipunan värinen. Mutta Fiat on nyt myös lähtenyt tällaiseen taisteluun harmautta vastaan ja tätä Fiat 600e, niin tätä ei saa harmaana ollenkaan. Että tässä on sellaiset Italian lipun värit oikeastaan, mitä on saatavilla. Ja tää on nyt tällainen punaisen oranssi tää koeajoauto ja kyllä tää on aika kiva väri mun mielestä tähän autoon. Fiat 600e perustuu tähän Stellantis-ryhmän samaan alustaan kuin mitä on esimerkiksi Citroën EC3, Peugeot E2008, Opel Mokka, Jeep Avenger ja varmaan jotain muitakin, mitä mä en nyt heti tässä muista, mutta siis sama perusrakenne. Tästä löytyy sama akku ja etuveto, että sikäli niin kun tässä nyt ei ole varsinaisesti mitään kovin uutta. Muuta kuin tietysti tämä muotoilu ja kori, mutta kyllähän tässä nyt sit myöskin vähän on sellaista omanlaista fiilistä ja täytyy sanoa, että siinä kyllä on ihan hyvin mun mielestä onnistuttu, että tämä on ollut tämän viikon ajan erittäin miellyttävä kumppani. Mutta vielä ulkonäöstä, niin myös takavaloissahan on hyvin tuollaista Fiat-maista muotoilua, mitä on 500e-säkin, että sikäli niinku tunnistetaan. Mutta sitten jos miettii nyt sitä alkuperäistä 600 Fiatia, mitä nyt silloin joskus 60-70-luvulla oli Suomessakin paljon. Suomessa oli varmasti paljon enemmän niitä 600 Fiatia kuin 500. Ja siinä tietysti, niin ehkä siihen nyt on vähän vaikeampi löytää muuta yhdennäköisyyttä kuin noi pyöreät etuvalot. Et kyllähän tässä nyt kuitenkin paistaa tästä korimallista läpi se Stellantiksen pohjalevy. Tämä on 4,2 metriä pitkä, ei tätä nyt mitenkään ihan pienenä autona voi pitää. Tämä on tällainen B-luokan SUV tai crossover. Ja se mikä tässä on kiva, niin tässä on aika hyvä maavara. Että sikäli niin kuin huoletonta ajamista ja ainakin voisin sanoa, että meidän rouva varmasti arvostaisi tällaista korkeampaa maavaraa, jos sattuu jääkökit hyökkäilemään moottoritiellä, niin sitten ei välttämättä tule heti puskurivaurioita. Mutta tää nyt koskee vaan meidän rouva lohikäärmettä. No sitten kun tullaan tänne sisälle, niin täällä on aika tällaiset mukavan vaaleat materiaalit. Taitaa olla jotain vegaanikeinonahkaa. Nämä penkitkin ja ihan tuollaista tyylikästä Fiat-tikkausta penkit ihan täynnä. Ja sellainen yleisvaikutelma on ihan laadukas ja valoisa ja miellyttävä. Että ei sillä rattikin on tietysti vielä tällainen 600-logolla varustettu. Ja näitä 600-logoja on siis varmaan enemmän tässä autossa kuin Fiat-merkkejä. Että keulasta löytyy, takaa tietenkin ja sitten myöskin noista paneeleissa on ja valoistakin löytyy sellaisia pieniä 600-merkkejä. Että ei niin paljon sitä Fiatia ehkä tuoda esiin kuin tätä 600. Mutta sitten täällä ohjaamossa, niin täällähän on hyvin paljon tuttuja painikkeita, mitä nyt Stellantis-autoista löytyy. Täällä on käsijarruja, ajomoodipainikkeet on ihan samat kuin kaikissa. Sitten toi ajosuunnan valitsin on sama kuin siinä Jeep Avengerissa ja myös nämä lämmityslaitteen painikkeet tuossa samanlaiset. Ja tollanen vaakamallinen keskinäyttö, ei nyt kovin iso. Ja sitten on vielä kuljettajalle tietysti täällä ihan perinteinen ratin takana näyttö. Mä en ole kyllä edelleenkään ihan hirveän tyytyväinen tähän käyttöliittymään. Se on aika sekava ja sitten tässä on vielä semmonen juttu, että toi kotipainike on niinku fyysisenä painikkeena tuolla näytön alla. Niin kun tässä nyt sitten operoi tätä näyttöä
mä yleensä pidän kättä niin kuin tuettuna tuohon näytön ylä- tai alareunaan ja sitten yhdellä sormella sitten painelle niitä painikkeita, niin no missä se kotinäyttö sitten painike on, niin sitten se on täällä alla, niin sitten täytyy taas niin kuin muuttaa käden asento. Vähän kyllä outoa, miksi ne on nyt sinne pitänyt laittaa. Et kun ne olisi kaikki näytös, niin tietäisi, että ei tarvitse mistään muualta niitä alkaa etsimään. Ja ei toi ajosuunnan valitsinkaan nyt niin kuin kovin ergonominen, että sinne joutuu vähän kurkottelemaan. Onneksi sitä nyt ei kovin usein tarvitse tietysti painellakaan. Ja starttinappi löytyy edelleen, että tää on vähän tällaista, vähän vielä voisi viilata, ettei tarvitse tuota starttipainiketta painaa, koska muutenhan tänne on ihan kiva tulla kyytiin, koska avaimet on, ovien aukaisu toimii hyvin ja lukitus, ettei tarvi kaukosäädintä välttämättä taskusta ottaa pois. No takapenkilläkin on varmasti enemmän tilaa kuin siinä ihan alkuperäisessä Fiat 600, mutta ei nyt tietenkään mitenkään, en nyt saanut asettaa mikään 4 aikuisen, ainakaan tällaisen 490 auto on, että kyllä tänne mun penkin taakse jää aika niukalti taas tilaa. Ja tavaratila on 360 litraa, tollanen ihan keskiverto. Ja yllättävän siis paljon kuitenkin, kun katsoo tuota takaikkunaa ja takalinjaa, niin sehän kaartuu aika, tai on viisto hyvin voimakkaasti tänne Fiat-muotoilun ansiosta, niin se on yllättävän suuri kuitenkin, että samaa luokkaa kuin muissakin tämän Stellantiksen vastaavissa autoissa. No sitten tästä ajettavuudesta, niin tähän nyt on viritetty hyvin sellaiseksi miellyttäväksi ja pehmeäksi ja toimii kyllä tosi hyvin siinä kategoriassa, mihin tää on suunniteltu. Että tää on niinku, mulla tuli heti semmonen hyvä fiilis, kun mä lähdin tällä ensimmäisen päivän olin ajanut, niin oli jotenkin sellainen tosi positiivinen fiilis tästä autosta, että tää on miellyttävän pehmeä. Ilmeisesti mä tuun vanhaksi, kun mä alan tykkäämään tällaisista pehmeämmistä alustoista. Että on niinku sellaisena käyttöautona niin erittäin miellyttävän tuntunen tää alusta. Mutta kuitenkin mä oon nyt ajanut tässä vähän huonompiakin teitä jonkun verran, varmaan 100 kilometriä ihan hiekkateitäkin, niin ei tää mitenkään huono on myöskään täällä. Että ohjausvaste on ihan ok. Nyt mulla on sporttiasento ollut varmaan päällä koko ajan. Kaasupolkimen vaste on vähän nopeampi sitten, kun on sporttimoodi päällä, mutta ei tää nyt tietenkään mikään huipputunnukas on tämä ohjauksen kannalta, mutta aivan sopiva tähän autoon. Ja vaikka se niin kuin on sellainen ensituntuma tai pehmeys tässä jousituksessa on, mutta kyllä se kuitenkin sitten kestää tuollaisia pahempiakin routaheittoja ihan hyvin, että ei ole sellainen kumipallomainen, mitä monissa tämän koko luokan autoissa on. Tai ei kumipallo, vaan jumppapallojousitus, että tässä on mun mielestä saatu hyvin tämä balanssi tämän auton muun tyylin ja fiiliksen kanssa, niin tämä sopii oikein mainiosti tähän autoon, tähän alusta. Tietysti tästä etuvedosta johtuen niin ohjauksessa on myös sitten vetelyä tällaisella epätasaisella pinnalla ja tiukemmin vedättäessä. Tässä oli 156 hevosvoimaa tehoa. Eli tää on nyt tätä uudempaa Stellantiksen pohjalevyä ja suunnittelua ja moottoria, jossa on vähän enemmän tehoa. Akkukapasiteetti on 54 kilowattituntia. Sitten pikalataustehon maksimissaan 100 kilowattia ja kolmivaiheinen 11 kilowatin kotilataus. Mutta se mikä tässä on niinku erittäin hyvä sähköauto-ominaisuus, niin kulutus on hyvin maltillinen. Et se on niinku tässä Stellantiksella on kehittynyt kyllä tämä kulutuslukema koko ajan oikeaan suuntaan, että kehitystä on tapahtunut ihan reippaasti. Et nyt tämä uudempi moottori, joka on tehokkaampi, mutta myös kuluttaa vähemmän, niin nyt tämä näyttää, että mun 700 kilometrin ajomatkalla niin kulutus on ollut 19,1. Ja tässä on ollut kuitenkin ihan niinku lumista maisemaa ja tietä ja on ollut pakkasta melkein useamman päivän, että muuten on oltu nollan puolella, mutta nyt on oltu jo useammin päivä tässä miinuksen puolella. Et siihen nähden kyllä tosi hyvä tämä kulutuslukema, että se kyllä sit lupaa, että kesällä täällä pääsee ihan mukavasti matkaakin, mutta nyt sitten semmonen 250 kilometriä talvikeleissä. Ja sehän nyt varmaan aika monelle riittää tällaiseen kaupunkilähiliikenteeseen ja vähän vaikka pidempään mökkimatkaakin aivan mainiosti.
Yhden polkimen ajo ei ole. Tässä on tää B-moodi kyllä, joka sitten vähän enemmän jarruttelee moottorilla, mutta ei mitenkään pysäytä kuitenkaan autoa. Sitä ominaisuutta vielä odotellessa. Nyt on kyllä huomannut, kun tuossa bussissa ei ole tätä täydellistä yhden polkimen ajoa, niin kyllä siihen taas sit tottuu aika nopeasti siihenkin, että jarrupoljinta käytetään niin kuin polttiksessakin. Että on se sen verran syvällä siellä selkärangassa. Mutta sitten taas kun on ajanut jollain, jossa se on ja sitä on käyttänyt, niin sitten taas tuntuu vähän aikaa oudolle se jarrupolkimen käyttäminen, mutta kumpaakin tottuu tietysti, mutta tietysti toivoisi, että se käyttäjä saa valita sen, että haluaako käyttää yhden polkimen ajamista eikä valmistaja. No tosta infotainmentista, niin mua se on nyt taas ärsyttänyt jonkun verran. Ihan jo lähtien siitä, että toi Bluetooth-yhteys puhelimen kanssa, niin se on kyllä takkuillut aika monta kertaa, että välillä se ei käynnisty, yhdistä siihen puhelimeen ja sitten myöskin, että jos sulla on puhelimesta valitsee äänilähteeksi, se on Spotify päällä ja sitten valitsee vaikka YouTuben, niin se hetken aikaa soittaa YouTubea ja sitten se takas pomppaa sinne Spotify. Ja musta tuntuu nyt, että se tulee tosta infotainmentista se ohjaus sille, että Spotify ei jotenkin mene pois päältä. Voin olla kyllä väärässäkin, mutta muissa autoissa en ole vastaavaa huomannut. Ja jotenkin todella sekava toi valikkorakenne, tai ehkä ei edes valikkorakenteesta voi puhua, koska näitä on nyt sitten ripoteltu tänne ympäriinsä. Nyt tässä päänäytössäkin on penkin lämmittimet, sovelluslaatikko, lämpötila-asetuksia ja sitten toi soittimen kuvakkeet. Ja tässä ilmeisesti on jotain 3 täppää tuolla ylhäällä, mutta mä en nyt se siirsi siihen. Pitää aika reippaasti swipata, että se menee. En kyllä tykkää tästä käyttöliittymästä, että siihen kyllä saisi vähän vielä panostaa. Mutta onneksi on sitten lämpärille nämä fyysiset painikkeet, niin kun tottuu, niin sitten saa äkkiä kuitenkin säädettyä puhallusta ja pääsee sinne menuun, laittaa penkin lämmittäjät päälle. Vaikka tää on nyt tää paras varustetaso, tässä on siis vaan tässä sähköversiossa La Prima varustetaso, niin tässä ei ole kuitenkaan ohjauspyörän lämmitystä. Ja nyt kun tässä on ollut vähän pakkasia, niin sitä olisi ehkä vähän kaivannut tähän. Varsinkin jos ajattelee, että rouva lohikäärme ajelee kylmillä käsillään tätä, niin se olisi ihan hyvä varuste. Ei entä hiljaa sähkö meidät kuljettaa. Mutta sitten se hintapuoli, tää taisi olla jotain 44 000 nyt johtuen siitä, että tää on tää korkein varustetaso. Suomeen tuodaan vaan tätä. Ilmeisesti senkin takia, että tässä on nyt sitten kaikki nämä pohjoismaiset varusteet, mitä tarvitaan, niin kyllähän se sitten aika kova hinta on, että sillä samalla hintaan nyt sitten saisi jo Volvo EX30 ja jäisi vielä rahaakin. Tai sitten saisi jo melkein 4-vetomalli siitä. Saisi Tesla Model 3 takavetosena, joka on sitten taas selvästi isompi auto, varsinkin tuolla takapenkillä ja peräkontin osalta. Ja käyttöliittymä olisi vähän eri luokkaa myöskin sähkötekniikan kanssa. Että taas voisi sanoa, että 10 000 pois hinnasta, niin alkaisi kauppa käydä varmaan tässäkin mallissa aika mukavasti. Mutta ihan jo tämän ulkonäön ja tämän brändin ja habituksen takia, niin kyllä tämä on niinku sellainen positiivinen auto arjen harmautta vastaan. Että kyllä tämä niinku hyvä mieli tulee aina kun tämän näkee. Tämä ei ole niinku ihan niin tylsä kuin nuo muut Stellantiksen vastaavat autot ulkonäön puolesta. Mutta ei tässä nyt varsinaisesti mitään sellaista jännittävää ole, mikä myös voi ajatella turvallisuutena tai tuntuu turvalliselta valinnalta, sit kun tässä ei ole mitään kovin eksoottista muuta kuin nuo ulkonäköjutut. Mutta jotenkin tästä kyllä jää semmonen hyvä mieli tästä autosta, että tämä on sellainen positiivinen auto ja uskoisin, että näitä kyllä sitten jonkun verran tullaan näkemäänkin tuolla liikenteessä. Jos se hinta nyt vaan saadaan tuosta vähän laskemaan niin kuin muutkin merkit, tässä on nyt on järjestäen laskenut hintoja, niin ehkä tämä nyt tässä uutuuden viehätyksessä vielä yritetään saada myytyä tällä hintaa, mutta veikkaanpa, että vuoden sisältäkin on jo pudonnut sitten tämä hinta. Ja hyvähän tässä on tietysti just se, että tätä samaa platformia käytetään niin moneen muuhunkin Stellantiksen autoon, niin sitten myös niitä varausia ja korjaustaitoa löytyy hyvin, että kun osataan korjata yhtä, niin osataan korjata niitä kaikkia. Ja sehän on niinku sellaista synergiaetua, mikä sitten kyllä näkyy kuluttajallakin. Ja varmasti varausien hinnoissa, huoltojen hinnoissa, kun tää alkaa tulla siihen ikään, että tarvii alkaa jotain korjailemaan, niin
uskoisin, että kulutusosien osalta niin päästään ihan sopiviin hintoihin, koska määrää on sitten paljon. Tuntuu uudelta, kun Fiat... No niin, täällä ollaan taas Vierumäen nesteillä ja katsotaan nyt miten Fiatti sitten latailee. Joo, ei mitään mieltä ylentävää, mutta kumminkin kyllähän tuossa puolessa tunnissa nyt tuli ihan sillai 30, 90 tai 80, nyt on mennyt 40 minuuttia ja nyt on enää 28 kilowattia toi teho. Se lähti tuolta 80 ja sieltä se on tullut alas koko ajan. Että ei nyt mitään valtavaa hyvää, mutta kun on pieni akku, niin kyllä se menettelee. Mutta erittäin positiivinen kokemus. Ei mitään sellaista huonoa sanottavaa tästä, jos ei nyt sellaista pientä tylsyyttä ja eihän tämä nyt mikään suorituskykyinen sähköauto ole, mutta ei kaikki sellaista tarvikaan eikä halukkaan, että varmasti monelle erittäin passeli kulkupeli ja varsinkin vielä ton mukavan ulkonäön vuoksi, niin varmasti kyllä monen silmä lepää tässä ja mukava sellainen pieni arjen piristys ja erityisesti pointsit kyllä Fiatille tästä päätöksestä, että ei tehdä harmaita autoja, vaan tehdä värikkäitä autoja, niin siitä propsit meikäläiseltä kyllä Fiatille. Mutta käykää kommentoimassa, mitä tykkäätte Fiat 600estä ja voisiko tässä olla jopa teille auto. Saako tästä hyviä fiiliksiä näkemisen perusteella tai käykää koeajamassa tätä ja käykää tilaamassa. Jos et ole vielä tilannut kanavaa, se aina auttaa, kun käytte klikkaamassa sitä tilauspainiketta. Niin palaamme sitten seuraavalla videolla. Bye bye! Tuntuuko